iltapäivän osioon tästä johtamisen seminaarista. Puheenjohtaja on vaihtunut. Mä oon tosiaan Stina Sjöblom täältä THL, iäkkäät, vammaiset ja toimintakyky yksiköstä. Ja niin kuin Päivi aluksi esittelikin, niin VAMO-hankkeessa täällä THL:ssä niin vastaan sitten tästä vammaissosiaalityön kehittämisestä. Ja mulla on tässä kiitollinen tehtävä viritellä keskustelua noista aamupäivän aiheista, eli palattaisiin niihin puheenvuoroihin, mitä aamupäivällä kuultiin, ennen kuin sit siirrytään tähän iltapäivän vähän kokonaan toisenlaiseen aiheeseen, hankintoihin. Susanna Lehti on jo paikalla, tervetuloa. Ajattelin oikeastaan nyt johdattaa lounaan jälkeen niin takaisin noihin. Varmaan lounaan aikanakin juttelitte niistä puheenvuoroista, mitä kuultiin. Mutta mä kytkisin tätä nyt vähän tähän VAMO-hankkeeseen, eli osallisuuden varmistaminen ja syrjäytymisen ehkäiseminen vammaissosiaalityön asiakasprosessissa. Että mitä me siinä hankkeessa oikein tavoitellaan. Tähdätään kahteen päätavoitteeseen, joissa ensimmäinen on tämä vammaisten ihmisten osallisuuden lisääminen vammaissosiaalityössä, varmistaminen siinä vammaissosiaalityön asiakasprosessissa, niin kuin hienosti sanotaan, ja sitten toisaalta myös sosiaalityön erityisosaamisen vahvistamiseen vammaisalalla. Ja mä kuuntelin vähän niillä korvilla kaikki noi aamupäivän puheenvuorotkin, koska tämä VAMOn johtamisen opintopiiri, niin kuin aluksi Päivi ja Riitta toi esiin, niin tavoitteena on kytkeä niitä asioita, mitä kehitetään tai saadaan niille niin kuin myös johtamisen tasolta sitä tukea. Ja toisaalta sitten THL:n kautta tietysti myös järjestelmässä niin kuin löytää tai järjestelmissä niitä paikkoja, että mihin näitä VAMO-asioita sitten juurrutetaan, koska se on tietysti myöskin tämmöisen valtakunnallisen hankkeen ihan keskeisenä tavoitteena, että ei vaan kehitetä, vaan myöskin saadaan niitä vietyä eri tavoin käytäntöihin. Ja joo, ainakin se ollaan tunnistettu, ja varmaan kaikki paikalla olijatkin tietää sen, että vammaissosiaalityössä erityisosaamiseen sisältyy se osallisuuden merkityksen ymmärtäminen ja samalla myös sitten halu käyttää ja kehittää niitä keinoja osallisuuden vahvistamiseen ja sitten niin kuin se loppumaton kiinnostus sen varmistamiseksi, että myös niiden ihmisten osallisuus ja ääni tulee kuulluksi ja huomioiduksi, jotka yleensä tai helposti jää tämmöisissä kehittämishankkeissa tai myöskin niissä prosesseissa jotenkin hiljaiseksi tai kuulematta. Niin semmoisena yhteisenä kommenttina ja pohdintana noihin aamupäivän puheenvuoroihin, niin heitän nämä kysymykset ja haasteet, ja toivon, että yleisöstäkin ehkä herää näihin liittyen jotain, tai jos olette siellä aamupäivän aikana näitä miettinyt, niin rohkaisen sitten niitä esittämään, että miten nämä järjestelmät ja toimintatavat tai toimintamallit ja välineet, mitä aamupäivän aikana esiteltiin, niin miten ne niin kuin parhaimmillaan toteutettuna edistää vammaisten ihmisten osallisuutta omassa prosessissaan. Mun mielestä siellä oli niitä paloja ja mainintoja, oli järjestelmien esteettömyydestä ja saavutettavuudesta ja siitä, että pääsee itse näkemään, mitä on kirjauksia tehty ja myöskin tässä viimeisenä nyt etevan siinä toimintamallissa, että on asiakkaat ja lähi-ihmiset mukana. Nämä on jotain esimerkkejä, mutta onko vielä, jäikö jotain mistä hampaan koloon, mistä haluaisitte tarkemmin kysyä tai kuulla. Ja sitten toisaalta, että onko nämä, mistä puhuttiin, niin semmoisia, minkä avulla sosiaalialan ammattilainen ja sosiaalityöntekijä nyt erityisesti VAMOn näkökulmasta niin pystyy hyödyntämään ja kehittämään sitä omaa osaamistaan.
toisaalta siinä asiakastilanteessa, mutta toisaalta myös niin kuin organisaation näkökulmasta, että myös toimii semmoisena tiedon tuottajana järjestelmän suuntaan, ensisijaisesti tietysti sinne oman nyt vaikka esimiehensä ja yksikkönsä suuntaan, mutta myöskin niiden palvelujen suunnittelun suuntaan laajemmin. Et tuli vaikka mieleen toi, mitä palvelusuunnitelmasta oli puhe, että kun siitä usein tai palvelusuunnitelmia seurattaessa, niin on todettu, että tiedetään niin kuin paljon niitä määrällisesti tehdään, mutta ei ole riittävästi sitä seurantatietoa, mikä hyödyntäisi sitten välttämättä niiden sisältöjen suunnittelua tai laajemmin niin kuin yhteiskunnan palvelujen, vaikka esteettömien palvelujen suunnittelua, että kuinka paljon vammaispalveluilla kompensoidaan jotain puuttuvaa yleistä palvelua ja näin poispäin. Onko näistä välineistä siihen, että näiden avulla sitten sitä sosiaalityön osaamista pystyy hyödyntämään ja toisaalta sitten sitä osallisuuden vajeita vähentää. Ja sitten vähän konkreettisemmin vielä mä mietin sitä, että miten Apotin vaikka tässä nyt rakentamisessa tai suunnittelussa on vammaiset ihmiset mukana ja onko siihen järjestelmään tulossa. Siellä oli asiakastyytyväisyys, mutta onko sen lisäksi, voi olla hyvin, että on, mutta ei tullut tuossa esityksessä nyt esiin, niin esimerkiksi seurantaa siitä, miten asiakkaat kokevat tulleensa kuulluksi tai sitten niin kuin palvelujen toteutuksen seurannassa, että onko se annettu palvelu auttanut. Ja vastaavasti sitten, että onko siellä johtamisen puolella niin kuin tällaiselle tiedolle kysyntää ja käyttöä. Tehän sanoitte, että kunnat siitä päättää, että mitä sinne tulee ja mitä mitataan, niin onko sille tarvetta. Vähän täällä Oulun kysyjä sen suuntaista kommenttia jossain kohti esittikin. Ja sitten kun puhuttiin määrämuotoisesta kirjaamisesta, niin siitä kahden järjestelmän dilemmasta ja sitten edelleen myös näistä sosiaalityön prosessin vaiheista, mitä myös tuossa VAMO-hankkeessa just osallisuuden näkökulmasta ja sosiaalityön erityisosaamisen näkökulmasta käsitellään, niin on puhuttu yhteisestä kirjaamisesta ja yhteisistä suunnitelmista. Tarjoako nämä tulevat järjestelmät mahdollisuuksia siihen? Onko teidän kokeiluissa harjoiteltu tai toteutettu yhdessä kirjoittamista esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntijoiden tai ammattilaisten kesken? Ja myöskin onko asiakkaalla itsellään mahdollisuus tuottaa sitä, mitä kirjataan palvelusuunnitelmaan tai arviointiin ja miten sitä itsearviointia tai kuvausta voisi sitten esimerkiksi just määrämuotoisesti kanssa tuottaa. Ja tämä liittyy sitten osittain myös niihin seurannan välineisiin, mitä FCG esitteli, vähän samoja kysymyksiä, että onko suunnitteilla tai kokeiluissa näissä, mitä esiteltiin kunnillekin tarjottava, niin semmoisia menetelmiä tai välineitä, mittareita, joiden avulla asiakas voi itse arvioida tarpeitaan tai toimintakykyään. Ja samaten sitten siitä palveluratkaisutoimintamallista. Yleisöstä kysyttiin sitä, että miten vaikka etevän palvelujen vaikuttavuutta seurataan. Olisin mielellään kuullut kysyjältä, että onko Oulussa joku noin hyvä menetelmä tai mittari tähän, mutta Etevalle ja muille tämmöisille palvelutuottajille, niin miten sitä asiakkaan tyytyväisyyttä, kokemusta autetuksi tulemisesta ja osallisuudesta esimerkiksi omista asioista päättämiseen ihan päivittäiselläkin tasolla. Täällä oli muitakin palvelutuottajien edustajia, niin miten sitä seurataan, voiko sitä kehittää ja olisiko se esimerkiksi just tämmöinen laatutekijä, mistä kysyttiin. Tämmöisiä ajatuksia mulla heräs nyt. Avaan keskustelun sitten muutamaksi minuutiksi tässä näin osallistujille. Okei. Joo, jos kysymyksiä herää, niin annetaan sitten Susannalle sen jälkeen puheenvuoro.
takarivissä Sannalla ainakin heilahti käsi. Joo, kiitos. Hän Sanna Ahola täältä THL:stä. Mä olisin siitä apotista kysynyt, kun sä sanoit sille, niin kuin asia onkin, että et vammaispalvelussahan se, tavallaan se palvelun tarve ei välttämättä lakkaa, tai siis sen näkökulma ei ole se, että sen palvelun tarpeen tarvitsisi lakata. Ja sitten tässä tämä toinen esittelijä esitteli sitten näitä koonteja, että minkälaisia voisi olla, ja että niitä oli nyt tässä vaiheessa ilmeisesti tehty vasta niin kuin terveydenhuollon puolelta. Ja siellä oli sitten semmoisia asioita nostettu esille, mitkä oli ehkä niin kuin leimallisesti niin kuin terveydenhuoltoon liittyviä, just tämmöisiä, tai ehkä joihinkin sosiaalihuollon interventioihin myös, mutta ei ehkä niinkään vammaispalveluihin, just vaikka siis sitä, että vaikuttavuutta mitataan sillä, että miten nopeasti asiakkuus päättyy. Niin onko teille siis tullut mieleen, niin kuin, tai olette sitten jo ehtineet kehitellä sitä, että minkälaisia asioita niihin koonteihin voisi tulla sitten niinku vammaispalvelujen osalta? Minkä tyyppisiä juttuja? No tämä on semmoinen asia, mihin varmaan pureudutaan vuoden vaihteen jälkeen, sit kun alkaa tämä vammaispalvelujen osuuden rakentaminen järjestelmään. Et tässä kun me ollaan tehty näitä sisältöjä, niin me ollaan aina siinä rakentamisen yhteydessä sitten mietitty, että esimerkiksi nyt onko tässä vaiheessa jotain semmoista, mistä tarvittaessa raportoitavaa tietoa. Ja sitten niin kun, jos halutaan raportoitavaa tietoa, niin sitten tietysti pitää keksiä sitten, että miten se ilmaistaan rakenteisesti siinä kohdin järjestelmään. Mutta että sanotaanko nyt, että kaikki mikä pystytään tallettamaan rakenteisesti järjestelmään, niin siitä on sitten mahdollista myös vetää raporttia. Mutta kyllä tämä on niinku semmoinen ihan silleesti, että siinä asiakasprosessin joka vaiheessa, joka palvelutehtävässä me kyllä niinku mietitään sitten niinku näitä raportoitavia elementtejä. Yeah. Ja Karina siinä järjestyksessä, vaikka en huomannut kumpi heilautti ensiksi. Tiina Lappalainen Invalidiliitosta ja tässä Vammossa myöskin olen yhtenä hanketyöntekijänä. Tosi mielenkiintoisia esityksiä, kiitoksia. Tässä tosiaan kiteytyy näitä monia kysymyksiä ja tieto on semmoinen keskeinen ja siellä sydämessä tämä toimintakyvyn arviointipalvelusuunnitelma, miten se moniammatillinen, monialainen tieto rakennetaan ja miten se johdetaan se monitoimijainen, moniammatillinen työ niin kuin yhteen, että todellakin se tietoa ei vaan kukin niin kuin tuota, vaan että se tukee sitä kokonaisuutta. Ja sitten tässä niin kuin tulee se, että tässä niin kuin tätä prosessia liukuhihnaa hoidetaan, että siitä asiakkaan tieto kulkee ja prosessi kulkee, työntekijöiden työ kulkee. Mutta myös johtamiseen pitää muistaa se, että miten myös tätä rakenteellista tai siis rakenteellista sosiaalityötä toteutetaan, että myöskin ne sieltä prosessista tulevat tiedot voisi katsoa laajemmin kuin sitä omaa toimialaa koskevasti, koska monet vammaispalvelukysymykset on monien vanhentuneiden kulttuurikäsitysten aikaansaamia, jossa pitää niin kuin oikeasti ravistella olemassa olevia rakenteita. Että palvelusuunnitelmaa ei edes tehdä henkilöille, ketkä tarvitsevat vain kuljetuspalveluja. Mitähän pitäisi katsoa rakenteellista sosiaalityötä, että ihmisten liikkuminen saataisiin toimimaan, että erilaisia järjestelmiä liikkumisen tueksi pystyttäisiin toteuttamaan, jotka olisivat yksilöllisesti sitä tarvetta vastaavia. Joo, mä sosiaalityöntekijänä minua kiinnostaa se apotin se prosessi ja se suunnitelmaosuus siinä, että miten siinä on huomioitu. Niin kuin se, nyt tietysti lainsäädännössä mainitaan useita erilaisia suunnitelmia ja tavoitteena varmaan on, että asiakkaalle ei tehtäisi kovin montaa eri suunnitelmaa. Ihan asiakkaan näkökulmasta olisi parempi, että olisi mahdollisimman vähän niitä, että miten te olette miettineet sitä ja mitä se niin kuin käytännössä siinä apotissa on mahdollista tehdä. Joo. No siis kyllähän meilläkin on nimenomaan tavoite se, että siellä, siis tietysti suunnitelmia pakostakin tulee, jos on esimerkiksi asumispalveluissa, niin silloinhan niitä tulee pakostakin enemmän kuin yksi. Tietysti siellä järjestelmässä on tämä asiakassuunnitelma,
mutta sitten toki niin kun pitää tehdä siellä asumisyksikössä sitten sen tavallaan sen päivittäisen elämän tueksi siellä niin kun sitten tämä yksityiskohtaisempi suunnitelma, mutta että niin kun, kyllä niin kun toivotaan, että ja, no tämä on nyt, sanotaanko, meillä on lainsäädäntö velvoittaa aika monessa kohdin kuitenkin niin kuin näiden suunnitelmien tekoon, niin mä en usko, että ihan päästään siihen semmoiseen ideaalitilanteeseen, että olisi niin kuin tyyliin asiakkaalla vain yksi suunnitelma, koska meillä kuitenkin sosiaalihuoltolaki velvoittaa sen asiakassuunnitelman tekoon. Sitten taas toisaalta käytännön toiminnan tasolla asumisessa tai kotihoidossa, siellä kuitenkin pitää olla sitä päivittäistä työtä niin kuin tukeva suunnitelma. Tietysti asiakassuunnitelmatasolla voidaan sanoa, että joo, että kotihoidon käynnit, mutta sitten siellä kotihoidon suunnitelmassa on se, mitä ne konkreettisesti pitävät sisällään ne käynnit, kuinka paljon niitä on, mitä siellä tehdään. Ja sitten toisaalta taas terveydenhuollon puolella, sehän siis on kantamäärittelyssä on tämä terveys- ja hoitosuunnitelma, mikä pitää myöskin tehdä jokaiselle. No se, ja sehän nyt tietysti on niin kuin esimerkiksi teet, että jos nyt vaikka ajatellaan, että meillä on palveluasumisessa asuva vaikeavammainen henkilö tai ryhmäkodissa asuva kehitysvammainen, niin hänhän niin kuin automaattisesti sitten jo tavallaan tulee, että siellä on terveydenhuollon puolella on tehty suunnitelma, toisaalta hänellä pitää olla se sosiaalihuoltolain mukainen suunnitelma, ja sitten taas toisaalta pitää olla siellä asumisessa tämä suunnitelma, että niin kuin jonkin verran tätä moninaisuutta pakostakin tulee, mutta sanotaanko nyt, että pyritään pysymään lain vaatimassa minimissä ja sitten tietysti toisaalta seurataan aktiivisesti tätä niin kuin lainsäädäntöä, että nythän tässä on kova haikailu tämmöisen yhteisen sote-suunnitelman perään, mihin tässä jo tämä vilauteltu toimintakykyarvion kantaspeksitkin ilmeisesti liittyy. Oliko tämä riittävä vastaus? Oliko vielä siellä takarivissä Vuokko? Joo, oliko Etevan edustajia täällä vielä? Joo, hyvä. Joo. Teille, mutta muille kanssa, niin mä ihan kysyisin sellaista asiaa, että ajatellaan nyt tulevaa mahdollista sote-ratkaisua, mikä se nyt sitten onkaan. Mutta myös ihan tämänhetkisessä tilanteessa, että kun kunnissa tehdään asiakkaalle tosiaan niin palvelutarpeen arviointi, se asiakassuunnitelma ja sitten ostetaan Etevalta palveluita. Niin mikä on teidän viisasten kivi siinä, että saataisiin jatkossa niin kuin tilanne sellaiseksi, että olisi mahdollisimman yhtenäinen käsitys sekä asiakkaalla, asiakkaan perheellä, Etevalla ja sitten kunnan edustajilla siitä, että minkälaista palvelua se asiakas varsinaisesti tarvitsee. Ja tähän liittyen, kun ajattelee, että kuntien ja Etevan väliset sopimukset tehdään kuitenkin aika lailla siellä vammaispalvelun niin kuin ylätasolla, että siellä on isot johtajat sopimassa Etevan edustajan kanssa näistä. Ja sitten jos on sosiaalityöntekijä tai sosiaaliohjaaja neuvottelemassa niin kuin Etevan kanssa sitten sen asiakkaan niin kuin niistä päivittäisistä tarpeista. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun tehdään päätöksiä, niin monesti sinne sotkeutuu sitten johtavat sosiaalityöntekijät tai vammaispalvelun päälliköt. Niin mä mielelläni kuulisin teiltä siitä, että minkälaisia kokemuksia, hyviä kokemuksia, käytäntöjä teillä on, että tästä tulisi mahdollisimman hyvä systeemi asiakkaan näkökulmasta. Kuka vastaa? Etevasta Karina vai Marketta? Ja. Kiitos, Marketta. No, ei meillä varmaan ihan mitään viisasten kiveä tähän ole, mutta kyllä minulle tulee niin tuossa nyt ensimmäiseksi se mieleen, että meidän tulee niin hyvin pystyä kartoittamaan tämän asiakkaan ne tuen tarpeet, selvittämään niin kaikilla mahdollisilla keinoilla. Niin kuin mitkä on ja jotenkin kuulla, pyrkiä erilaisilla tavoilla niin kuin kuulemaan hänen mielipidettään ja hänen niin kuin
kuvaamaa tuen tarvetta, koska siihenhän sen täytyy niin kuin perustua. Et mitä paremmin me tehdään se, niin silloin meillä on niin kuin, silloin meillä on kaikista paras tieto siitä, mitä hän kokee tarvitsevansa, ja silloin se on myös kaikista helpointa niin kuin perustella eteenpäin se. Kiitos. Oli Susannalla ja sitten, vai olisiko Riitta sulla ollut tähän kommentti? Okei, joo. No sitten Riitta kommentoi ja sitten Susanna kysymys. Ihan lyhyt kommentti palveluita ostavankin järjestävän, mutta myöskin ostavankin tahon näkökulmasta, niin se, että kyllähän meillä ainakin se niin kuin käytäntö on, että vaikka se onkin se vammaispalvelujen johtaja, joka siitä ostosta lopullisen päätöksen mahdollisesti tekee, niin kyllähän se on niin kuin se asiakkaan lähityöntekijä, joka niistä on neuvottelemassa niistä palveluista, että mitä ehkä hänelle tarvitaan, ja asiakkaan mukana niissä tilanteissa sen palveluja järjestävän osapuolen kanssa, että kyllä se niin kuin se palvelujen sisältö tulee neuvoteltua niiden henkilöiden kesken, joka sen parhaiten tietää. Ja sitten se henkilö perustelee vammaispalvelujen johtajalle, että miksi tämä palvelu tarvii ostaa, ja hän nuijansa kopauttaa siihen kohti. Mutta eihän sitä niinku voi ulkoistaa siitä asiakkaan tilanteesta sitä ostamista. Oliko tämä hyvä vastaus? Joo, eli Bokko oli samaa mieltä, niin ihan tuonne edelle. Hyvä. Sitten Susannalle. Kiitos. Siis mä olisin kommentoinut tätä suunnitelmakysymystä sillä tavalla, että mun nähdäkseni niin siis sosiaalihuollon lainsäädännössä säädetään suunnitelmasta, palvelusuunnitelmasta, asiakassuunnitelmasta ja niin poispäin monessa eri pykälässä, mutta tarkoitetaan kuitenkin viime kädessä samaa suunnitelmaa. Ja nähdäkseni ei myöskään sosiaalihuollon lainsäädäntö edellytä esimerkiksi eri sosiaalipalvelu- tai kohtaista erillistä suunnitelmaa tai yksikössä olevaa suunnitelmaa, vaan puhutaan niin kuin yhtenäisestä suunnitelmasta. Lainsäädäntö kannustaa tosi vahvasti siihen yhteen palveluiden yhteensovittamiseen, mikä tapahtuu nimenomaan asiakassuunnitelman tai palvelusuunnitelman, miksi me halutaan sitä kutsua, niin sen kautta. Nyt jos me puhutaan sit toimialarajojen ylittämisestä sellaisena kuin me tänä päivänä käsitetään, niin siihen tarvitaan asiakkaan suostumus, jos esimerkiksi vaikka lapselle haluttaisiin tehdä opetustoimen ja sosiaalihuollon yhteinen suunnitelma, mikä sekin on mahdollista, mutta siihen tarvitaan asiakkaan suostumus. Et ihan vaan tämmöisenä niin kuin kommenttina tähän keskusteluun. Kiitos. Oliks sulla? Päivi kommentti. Ihan tuota näitä. Ja nyt valinnanvapauslainsäädäntöä nyt juuri Sannan kanssa kommentina, siinä on hyvin vahvasti, että tehdään yksi asiakassuunnitelma. Ja mä olen sen verran niin kuin käytännön ihminen, että mä en ihan ymmärrä, että me voitaisiin ne leikkaussuunnitelmat ja korvakäytävien punkteeraukset ja sitten hammashoito ja sitten vammaispalvelun mukaan ne kaikki asiat laittaa yhteen suunnitelmaan. Että tässä pitää olla niinku varovainen, että me ei mennä semmoiseen järjestelmään, että sitten siitä, että asiakas ei saa koskaan mitään suunnitelmaa eikä palvelua, koska nyt viitataan, että kaikki palvelut pitäisi olla suunnitelman mukaisia. Niin kuinka nopeasti saadaan joku iso suunnitelmaryhmä kasaan, jos se menee niin? Me ollaan nyt ehdotettu sinne lainsäädäntöön, että sinne se laitettaisiin, jos se valinnanvapaus etenee, niin tulisi, en usko, että eteneekö tämäkään idea, mutta ajateltiin, että on asiakassuunnitelmien kooste tai joku tämmöinen näin. Ja sitten ihmisillä pitää olla oikeus avata niitä omia suunnitelmia ja miettiä, että tämä täytyy miettiä ihan käytännön kannalta, että se on kyllä hieno asia, että jos kaikki näkisi kaikkea ja kaikista olisi kivaa ja asiakas näkisi kokonaisuuden, mutta että missä kohdassa me mennään yli ja missä kohdassa on se keskiverro. Mutta Sanna viittasi, niin jos puheenjohtaja antaa luvan, niin hän voi kommentoida tätä. Tämä on yksi isoimpia kysymyksiä, että kuka sen tekee, miten tekee ja kenellä on valta. Sanna kommentoi ja sitten on mulla vielä yksi ruokatunnin aikana tullut kysymys. Joo, ei mun näihin Päivin hienoihin kysymyksiin ollut mitään vastausta. Mä vaan ajattelin, että oikeastaan tämä niinku Antin ja Susannan esittämät asiat on tavallaan niinku yhtä aikaa voimassa periaatteessa. Että siis siinä valinnanvapausesityksessä, siinähän niinku puhutaan kyllä asiakassuunnitelmasta, mutta sitten siellä toisaalta sit siellä todetaan kuitenkin, että se koostuu, tarkoittaa sitä, tätä, tota. Eli siis eri lainsäädäntöihin perustuvia suunnitelmia, mistä sitten täällä olikin puhe. Et tietyllä tavalla
tässä keskustelussa menee vähän hämmentävästi ehkä, niin kuin, tai ainakin tässä sote-keskustelussa vähän sekaisin se, että mikä on sosiaalihuoltolain mukainen asiakassuunnitelma ja mikä on sitten näiden kaikkien suunnitelmien muodostama äiti kokonaisuus, niin että sellaista ei kai varsinaisesti ole luotu, mikä yhteensä käsittäisi sitten kaikki hoito- ja kuntoutussuunnitelma, mutta kuitenkin siitä puhutaan sitten niin kuin yhtenä asiakassuunnitelmana. Että jos ollaan vähän sekaisin tässä kaikki, niin ei se sinänsä ole niin kuin mikään ihme. Todellakaan. Meillä on soitettu asiakkaat, on nyt alkanut soittaa ja kysynyt, mitä suunnitelma ja kuka sen tekee, voiko se irtottautua tästä suunnitelman viidakosta. Okei. Siirrytään suunnitelmaviidakosta takaisin semmoiseen kysymykseen, mikä nousi esiin, kun Heidi Anttila kommentoi tuolla aamupäivän aikana ja valotit, että on tämmöiseen kantamäärittelyyn tulossa toimintakykytietoa. Nyt ei ole paljon aikaa sitä sen enempää avata, mutta jos sä Heidi pystyt sen verran informoimaan, että mistä halukkaat saavat sitten tai voivat seurata tätä työskentelyä ja pääsevät mahdollisesti mukaan ja kommentoimaan. Joo, tästähän ei ole oikeastaan vielä juurikaan mitään tietoa. Meidän toimintakykysivuilla thl.fi kautta toimintakyky, niin siellä etusivulla on, että mitä tehdään toimintakykytietojärjestelmissä. Siinä on vasta yksi sivu ja me päivitetään sitä ihan pian. Ja sitten tulee myös tuon tieto-osaston sivuille siellä, missä tiedotetaan tietojärjestelmätoimittajille, niin siinä on tulossa nyt tämän syksyn aikana lyhyt info, että mistä on kyse. Ja tämä raportti tosiaan on tulossa ensin kommenttikierrokselle varmaan teillekin, ja sitten se julkaistaan ensi keväänä, ja sitten tietomääritykset on valmiit, niitä voi sitten käyttää. Mun piti sanoa vielä, että tämä on ensimmäinen sote-yhteinen vaatimusmäärittely. Eli ne samat vaatimukset, niitä voidaan käyttää sekä ATJ:ssä, eli sosiaalihuollon tietojärjestelmissä, että PTJ:ssä. Ja tämä on ehdoton vaatimus sille. Myöskin omatietovarannossa, joka on siis se paikka, minne asiakas voi tulevaisuudessa itse tallentaa, niin siellä voidaan käyttää näitä samoja rakenteita ja sieltä tiedon saa sitten ammattilainen voi hyväksyä sen oman tietojärjestelmänsä puolelle. Toinen sote-yhteinen tietorakenne, mitä THL:ssä tehdään, on tämä sote-asiakassuunnitelma, mistä äsken puhuitte. Siinä tehdään siis tietorakenteet, sote-yhteiset tietorakenteet, ja mä en ole siinä työssä mukana, mä en osaa kertoa siitä enempää, mutta tiedän, että se on vähän holdis nyt, kun tuo lainsäädäntökään ei ole valmis, että se odottaa, että noilla lainsäädäntö valmistuu. Ja tämän takia meidän toimintakykytietorakennekin vähän joutuu odottaa. Me oltaisiin saatu ne valmiiksi nyt, mutta kun lainsäädäntöä pitää odottaa, niin meidän pitää vähän odottaa. Että niitä olisi ehkä tarvittu jo aikaisemminkin, mutta me ei voida mitään tälle tilanteelle. Mutta siis thl.fi kautta toimintakyky ja pian ehkä ensi viikolla, voisinko sanoa, niin on siellä vähän lisää tietoa. Voidaan me luvata, että jos te haluatte, niin me voidaan laittaa teille viesti, milloin meillä on nämä aineistot ja laitetaan kirje tulemaan. Ja meillä on sitten semmoinen ICF ja sitten vammais verkostolistat, joihin voi liittyä, niin me niistä aina laitetaan menemään näitä tietoja, mitä on tapahtumassa vammaisnäkökulmalta. Et jos haluatte liittyä myöskin sinne, niin ilmoittautukaa, tämä näytetään. Hyvä, kiitos. Nyt siirrytään tästä aamupäivään liittyvästä keskustelusta iltapäivän aiheeseen, eli sote-palveluiden hankinnan uudet mahdollisuudet ja velvoitteet. Ja Susanna Lehti tulee meille aiheesta luennoimaan. Tervetuloa.